Mönkijävarikolta Vesku, morjesta. Tällä videolla me katsotaan, mitkä mutterit sopii sun CF-motoon. Sitä ennen käy tilaamassa meidän kanava ja tsekkaa muutkin videot, niin sä pysyt mönkijäskenen aallonharjalla. Mut nyt aiheen pariin. Eli muttereita on monenlaisia. Perinteisenä 10 milliä kertaa 1,25 milliä. Tämmönen kartiomutteri 60 asteen kartiolla, joka on siis ainut kartio, jota mönkiä piireissä käytetään. Eli kaikissa vanteissa, jos siellä on kartio, niin siellä on 60 asteen kartio ja tämä mutteri sopii sinne. Sitten löytyy tasapäinen mutteri, eli tämä on yleisimmin peltivanteissa käytetty, tasapohjaiselle kiinnitys alustalle. Eli jos se on tasainen, siinä ei ole kartiota. Ehkä se on parempi sanoa niin, että ei ole kartiota, vaan on tasainen, niin silloin sopii tämä tasapäinen mutteri. Ja 10 kertaa 125 on se peruskoko. Ja täältä löytyy sitten 12 kertaa 1,25 milliä, joka sopii sitten noihin tonnisiin koppivehkeisiin, UTV-malleihin, rattiohjattaviin, millä ikinä niitä haluaa sitten kutsuakaan. Mutta tämä on vaan käytössä tonnisissa, tämä 12,125. Kaikissa muissa on käytössä tämä 10 kertaa 125. Ja tätähän löytyy sitten esimerkiksi tällaisena. Tämä on 10 kertaa 125 kierteellä, mutta 17 milliselle kiintoavaimelle tai hylsylle tarkoitettu. Ja sitten tämä ITP-mutteri, niin tämä on 14 milliselle avaimelle tarkoitettu. Niin ITP:llä ja monilla muillakin vannevalmistajilla ne mutterin reijät on niin pienet, että se 17 millinen hylsy ei välttämättä mahu sinne, niin siihen toimii aina tämä ITP:n mutterisarja. Eli silloin kun on 14 millinen se avain, niin se on niin pieni, että se menee sinne kyllä helposti. Ja no tässä on sitten 12 kertaa 125, tällainen 17 milliselle avaimelle tarkoitettu, ja sitten on tämä 12 kertaa 125, joka tämä ei ole sitten 14 millisellä avaimella, koska siitä mutterista ei saataisi tehtyä tarpeeksi kestävää, vaan näiden mutterisarjojen mukana toimitaan tällaiset avaimet. Ja tämä on sitten sen verran hoikka, että se menee sinne koloon niin kuin helposti. Näiden kanssa kannattaa pikkasen olla varovainen, ettei jollain pulttipyssyllä paukuttele niin kuin ihan täysiä, mutta kyllä nyt aika hyvin kestää käyttöä. Sitten näitä saa uusia tietysti. Sen lisäksi niin tämä toimii kohtuullisen hyvin lukkomutterina, eli täytyy olla sitten tällainen avain, joka nyt on siis kohtuu yleinen, mutta ei sitä nyt ihan joka voron pakista löydy. Yleensä kuitenkin noi rengas- ja vannevarkaudet, niin ne on sellaisia spontaaneja enemmänkin kuin sitten sellaisia, että siellä on työkalukavalkaadi mukana tai että jahdattaisiin mönkien vanteita kautta renkaita. Sitten löytyy vielä tasapäinen mutteri 12 kertaa 125 kierteellä, jos on esimerkiksi peltivanteet tommosessa tonnisessa U-forsessa vaikka. Mutta nyrkkisääntönä kaikkiin muihin CF-motoihin kuin sitten rattiohjattaviin UTV-mallisiin, SSV-mallisiin, millä ikinä sitä haluaa kutsuakaan, mutta tällaisiin koppimönkijöihin, niin kaikkiin muihin kuin tonnisiin koppimönkijöihin, niin menee toi 10 kertaa 125 ja katsot vaan, että jos sulla on kartio siellä
niin ostat kartiomutterit. Ja jos haluat varmistua, että se menee varmasti sinne, niin silloin tämä ITP, johon käy 14-millinen hylsy, niin se on sun valinta. Se sopii varmasti kaikkiin. Ja sitten jos siellä on tasapäistä, eli käytännössä peltivanne on ainut mahdollinen, missä on tasainen kiinnityspinta, niin silloin tämä 10x125 kierteellä ja tasainen niin sanottu 90 asteen kulma, eli tommonen tasapäinen toi mutteri. Ja sitten jos siellä oli se 1000-kuutioinen rattiohjattava UTV koppimönkiä, niin sitten 12x125. Ja jos sulla on ne vanteet, esimerkiksi ITP, Hurricane on todella yleinen, niin tämä mutteri käy siihen. Ja mutterisarjan mukana tulee tosiaan tämä työkalu, niin sä selvität kaikki ongelmat sillä. Ja tässä on sitten pari tämmöistä vakiomutteria, jotka on 17 millisellä kannalla, eli tarvii 17 millisen hylsyn, ja näähän ei sitten ITPn vanteisiin esimerkiksi käy. Ja viimeisenä vielä oli sitten melko harvinainen, mutta jos jossain 1000-kuutioisessa koppimönkiessä nyt sattuu olemaan peltivanteet, niin tällainen tasapäinen mutteri sitten siihen. Ja niistä peltivanteistakin kannattaa tarkistaa, että siinä tosiaan on tasapäinen tai tasainen se kiinnitysalusta. Esimerkiksi Hondan vanteet, joita käytetään hyvin paljon CF-motoissa, koska on sama jako, niin niissä taas on kartiokiinnitys. Toki niissä on tehty se kiinnitys niin, että sitä voi käyttää joko kartiota tai sitten tasasta. Mutta kartio sitten ohjaa sen vanteen vielä siihen mahdollisimman keskelle, niin se ei rupea sitten jumputtamaan. Jes, kiva kun katselit video. Kato kaikki muutkin. Muista tilaa se kanava. Nähdään. Moro!